integraatio. Eli jos ette vielä tiedä, mikä WhatBriefReverse on, niin se on tällainen hyvin simppeli tapa korvata osoitteet. Ja myöskin sellaisissa paikoissa, jos osoitteita ei perinteisesti ole. Eli tässä periaatteena on se, että maailma on jaettu, oliko se nyt 3 metrin ruutuihin, joka tarkoittaa, että noin 40 000 3 metrin ruudulla saadaan katettua koko maapallon asuttavissa oleva pinta. Eli jokaisella ruudulla on 3 sanan mittainen tunniste, jotka erotellaan pisteellä. Ja tässä on myöskin kielistys tässä palvelussa. Tästä voi esimerkiksi tältä kartalta nähdä, mikä on Helsingin keskustan sijainti näillä 3 sanalla kuvattuna suomeksi. Tässä on myöskin mahdollisuus sitten käyttää eri kieliä. Jos mennään tänne Pasilan suuntaan, navigoidaan tähän meidän konttorin päälle, niin täällä on esimerkiksi tällainen suurin piirtein tässä kohtaa löytyy kaivo.pohdinta.kamelit sanayhdistelmä, joka hakemalla täältä paikkaikkunan hausta päästään myöskin samaan pisteeseen navigoimaan. Nyt tällä periaatteella erilaisia apupalveluita voi nyt sitten yhdistellä paikkaikkunaan muutenkin, se Oskariin. Eli on niin kuin helpompaa integroida erilaisia hakupalveluita suomalaiseen paikkaikkunaan, vaikka ne ei suoraan olisikaan suomalaisia toteutuksia. Ja täällä on myöskin sitten tämä käänteinen osoitehaku, eli paikkaa klikkaamalla saadaan myöskin sitten täältä esille, että mikä tämä paikan WhatBriefReverse osoite on, eli tämä kopioimalla puolestaan tänne hakukenttään löydetään sieltä sitten tämä samainen paikka WhatBriefReversen puolelta. Ja edelleen vielä täältä koordinaattityökalusta nähdään kartan keskipisteen WhatBriefReverse hakusana. Aina kun siirretään karttaan, niin sieltä sitten löytyy mitä hassumpia sanayhdistelmiä. He ovat vakuuttaneet meille, että sieltä on karsittu kyllä kaikenlaiset sellaiset sopimattomat sanat pois eri kielistä. Mutta siinä oikeastaan tämä integraatioesittely, sillä on hauska leikkiä ja sitten tämän on rajattu Suomeen, mutta periaatteessa tässä paikkaikkunassa myös eri kielillä sitten voisi se toimia.